No ihan ensimmäisenä tietenkin Mike ja Sue Greasley, ketkä oli mun managerit silloin aikoinaan. Ja vanhoja ihmisiä ja hoiti hyvin asiat silloin alussa ja mitä mä sanoisin, ei mä sano kauheasti nimiä, koska ei sille niin, ne ei ole tärkeitä, mutta sanotaan esimerkiksi Roland Ratzenberger oli yksi mun tämmönen niin ajocoachi joskus jo niin kuin Formula 3 aikoina ja sitten meidän urot vaan kohtasi Japanissa taas Formula 3 tonnisissa ja se oli mulle tärkeä ihminen, että me asuttiin yhdessä jonkun verran ja siinä on tullut ystäviä ja semmosia niinku tuttuja, että en mä tiedä, mä en osaa nimetä yhtään semmoista tosi tärkeää ihmistä. Lunasta voitot tilillesi jopa 15 minuutissa. Ninjakasino.com